siis kaikki nämä keinolihatehtaat ja sitten maatalouden alasajo ja kaikki, siis siinä on joku ihme semmoinen projekti, joku Suur-Suomi, joku ihan outo joku projekti, mitä ne yrittää ajaa. Ja tämä on kaikki niin kuin tarkoituksellista. Mulla on semmoinen tunne koko ajan. Ja tuon johdon tarkoitus on vaan niin kuin valehdella ja tehdä kaikkeensa, että se saadaan vietyä sinne maaliin saakka se suunnitelma. Ja mulla on tosi huono tunne siitä lopullisesta suunnitelmasta. Että se on joku ihan tosi brutaali, joku ihan karmiva läävä. Ongelmanjätteiden loppusijoitus ja aseteollisuuden mekka Euroopassa, joku semmoinen ihan pers läpi Pohjois-Korea.